Ja sitten päivän viimeinen puhuja, asiantuntijapuhuja, hän on dosentti Olli Polo, unilääkäri, keuhkosairauksien erikoislääkäri, unitieteen erityispätevyys, monta titteliä. Hän on Tampereelta saakka, Unestosta. Hän on myös Euromene jäsen. Like Jonas Blomberg, you're also Euromene member. Right. Ja hän on myös kansainvälisesti tunnettu kongressia kävijä ja puhuja Lontoossa 2016. Erittäin suosittu. Hän sai kärkisijoituksen eilisessä blogiäänestyksessä terveysvaikuttajana Suomessa. Hän on sympaattinen ja sanoisinkin ehkä jopa parasympaattinen. Olli Polo. I will start in English, and I would like to thank for Katja for the best introduction ever. And I'm very happy that we have Jonas and Elin here. I think we need your expertise and experience because I think we are 10 years back from your experience. We don't want experience from Denmark, but Sweden and Norway are okay. And I want to thank also for the organizers of this meeting because I know that they did a lot of effort for getting this set up. And sitten jatkan suomeksi. Ajattelin, että jollakin tavalla koittaisin perustella sitä, että CFS on kokemassa lääketieteellistä paradigmamuutosta. Me on perinteisesti ajateltu, että se olisi psyykkinen tai psykosomanttinen tai jotakin mystistä sairautta ja uusimmat tutkimustulokset ovat näyttämässä tietä, että ehkä tämäkin sairaus olisi ymmärrettävissä lääketieteellisesti. Jos ihan lyhyesti katson näitä perinteisiä asioita, niin tätä sairautta on usein pidetty konversiohäiriönä tai dissosiaatiohäiriönä, hysteriana ja näin poispäin. Ja määritelmänä on se, että on erilaisia ruumiillisia oireita, joille ei löydy selvää somaattista syytä, siis lääkäri ei löydä sitä. Ja oiretta tai rajavuutta ei voida selittää millään ruumiillisella häiriöllä tai kemiallisen aineen vaikutuksella, eli tämmöinen biolääketieteellisiin menetelmiin ei voida tätä asiaa selittää. Ja sitten tämä on mielenkiintoista, että nämä tahdonomaisten lihasten tai aistien toimintahäiriöt niin muistuttavat neurologisia tai muita ruumiillisia häiriöitä. Eli tämä on mielenkiintoista, että ne eivät ole sitä, vaan ne muistuttavat sitä. Ja psykologiset tekijät on tietysti ajateltu, että siellä on taustalla ja se kyllä myönnetään, että ne eivät ole siis tarkoituksellisia tai teeskenneltyjä, vaan että ne ovat ihan aitoja, mutta eivät siis todellisia. No joo, tässä nyt vielä muutamia asioita, eli nämä motoriset toiminnat voivat ilmetä heikentyneenä lihasten yhteistoimintana tai tasapainohäiriöinä, lihasten heikkoutena, jopa halvaantumisena, äänen heikentymistä tai käheyttä, nielämisvaikeuksia, palantuneita kurkussa tai vaikeuksia vitsata, eli hyvin paljon oireita sieltä täältä ja varmasti moni täällä potilas tunnistaa näitä oireita ja tämä täyttää konversiohäiriö kyllä kriteerit. Myös aistielinten toimintaan liittyy tuntemus erilaisia niin aistihäiriöitä ja jopa epileptistä kohtausta muistuttavina kohdistuksina, eli jälleen ne muistuttavat epilepsiaa olematta sitä. Ja neurologit ovat kiinnostuneita tästä niin kauan, kunnes se noudattaa somaattisen hermojärjestelmän
anatomisia rajoja, mutta sitten kun se ei niitä noudata, niin silloin ajatellaan, että kyseessä ei ole oikea neurologinen oire, vaan heijastaa henkilön omia mielikuvia vihasten tai aistinut toiminnasta. Joo, ja sitten somatisaatio on sitten vastaavan tyyppinen käsite, eli tästä voisi sanoa, että perusteellisista tutkimuksista huolimatta eivät vaihtelevat toiveet ole selitettävissä minkään ruumiillisen sairauden perusteella. Ja oireiden taustalla saattaa olla lapsuuden aikaiset traumaattiset kokemukset, eli näitä sitten yritetään metsästää. Mutta mielenkiintoinen nimi on tämä elimisoireiset, eli somatoformiset psykiatriset häiriöt. Ja tässä myönnetään, että ne asettuvat fyysiseen ja psyykkiseen rajamaastoon. Se, että näillä on monia nimiä, niin tarkoittaa, että hyvin monesta erikoisalalta tai piireissä ollaan kehitetty sitten omia tämmöisiä ajatuksia, jotka muodostaisivat sitten, auttaisivat ymmärtämään näitä kokemuksia. Tämä oli mielenkiintoinen havainto, että potilas, joka Suomessa voisi saada kroonisen kipuoireyhtymän tai fibromyalgian diagnoosin, saattaisi Englannissa saada diagnoosikseen kroonisen väsymysoireyhtymän. Eli tässä on maiden välisiä eroja ja painotuksia. Nyt näistä ME-CFS tai SAID-kriteereistä muistutan tässä tai tuon mieleen, että itse olen sitä mieltä, että nämä SAID-kriteerit ovat ehkä käytännön työhön kaikkein käyttökelpoisimmat. Ne saattavat tuoda enemmän diagnooseja mitä tähän asti, mutta toisaalta voisi ajatella, että niiden herkkyys on riittävä tämmöiseen screenaukseen ja sitten jos me joskus saadaan jonkinlainen kansallinen osaamis- tai asiantuntijakeskus tänne, niin siellä voidaan sitten tarkentaa tätä diagnoosia. Eli jos mä vielä kertaan ne 3 oiretta, eli verrattuna tilanteeseen ennen sairastumista, potilaan työkyky, kyky opiskella, sosiaalinen kanssakäyminen ja henkilökohtainen toimintakyky on huomattavasti heikentynyt. Ja tässä on tämä 6 kuukauden raja, eli se pitää olla pitkäkestoinen, jopa krooninen. Siellä on tyypillistä syvä uupumus, siis ei väsymys. Ja pitäisi olla uupumusoireyhtymä, ehkä tämä SAID, joka on siis tämä systeeminen rasitusintoleranssisairaus, niin ehkä se jatkossa kuvasikin paremmin sitä, että kysymys ei ole väsymyksestä, vaan nimenomaan uupumuksesta, joka on siis uusi oire potilaalle. Se ei ole siis elinikäinen tai syntymäinen silloisella alkamisajankohta, eikä se ole urheilijan ylikunto kysymys. Sitten rasituksen jälkeinen huonovointisuus, PEM-oire, siitä palaan kohta siihen, niin se on juuri tärkein oire, eli niin Juunas sanoi, että tämä on PEM-keskeinen diagnostinen kriteeristö. Itse olen unitutkija ja tietysti tämä tuo minut tähän kiinnostuksen kohtaan, tuo minut tähän CFS-ympäristöön, eli virkistämätön yöuni on hyvin tyyppioire ja se on päässyt myös tänne SAID-kriteeristöön absoluuttiseksi kriteeriksi. Eli meillä on kolme pakollista ja sitten meillä on joko kognitiivisia oireita tai ortostaattisia oireita. Ja itse katson, että nämä kriteerit toimivat hyvin. Nämä olisivat sellaiset kriteerit, jotka voisi vielä opettaa terveyskeskuslääkärille tai lääkärikuntaan niin, että tämä sairaus tunnistettaisiin hieman nopeammin kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Tämä PEM-oire on siis sellainen, mikä pitäisi tunnistaa ja oikeastaan PEM-oire on hyvin spesifinen tälle krooniselle väsymysoireyhtymälle. Jotkut sanovat, että sitä esiintyy muissakin sairauksissa. Mä kääntäisin sen asian niin, että jos sitä esiintyy muissa sairauksissa, niin silloin muissa sairauksissa esiintyy CFS. Eli jos on MS-tauti, niin siihen voi liittyä PEMiä, mutta silloin se on MS-tauti, johon liittyy CFS-oireilua. Ja miksi tällainen asetelma olisi järkevämpi, on se, että me voidaan hoitaa tai tämä PEM-mekanismi tai CFS-mekanismi on tietyllä tavalla systemaattinen ja sitä voidaan hoitaa spesifisesti riippumatta siitä, mikä se taustasairaus on. Jos siellä on MS-tauti, me hoidetaan MS-tautia, mutta me hoidetaan siihen liittyvää CFS samoilla menetelmillä kuin sitten
CFS jonkun muun sairaalan yhteydessä, esimerkiksi sivunjälkeen yhteydessä. Ja tässä trendissä on ehkä keskeistä just se, että kun sanotaan, että liikkukaa lisää, niin harrastakaa liikuntaa, lisätkää vähitellen liikuntaa, niin saatte sen saman nautinnon, mitä jokainen tervepotilas saa, niin tämä ei valitettavasti toimi CFS-potilailla. Eli potilaat siinä, missä terveellä liikunta saa hyvän olon tunteen, niin CFS-potilailla saa sairauden tunteen. Ja tyypillisiä oireita tässä, just PEM-oireet ovat voimien loppuminen, romahtaminen, välittömästi tai viivästyneesti, toipuminen rasituksesta kestää yllättävän pitkään. Reaktio voi olla kuumereaktio, kivut. Tämä on tyypillinen sanonta kuin jyrän alle jäänyt, eli tarkoittaa, että se ei välttämättä koske niitä lihaksia, jotka ovat joutuneet rasitukselle, vaan nämä kivut voivat olla koko vartalo, koko globaalista tai koko elimistöä koskevia. Mikä tahansa CFS-oire voi provosoitua ja tässä on tutkimus, jossa on katsottu fibromyalgiapotilaita. Fibromyalgia on aika läheisesti ehkä samoilla mekanismeilla tapahtuva oireyhtymä kuin tämä CFSkin. Ja nähdään, että kun tässä keskellä on tämä korkein pylväs, jossa sitten on liikuttu niin paljon, että on väsymyksiin asti liikuttu, niin nähdään, että näillä fibromyalgia-potilailla nämä palkit ovat korkeampia ja ne jatkuvat sitten tässä toipumisvaiheessa. Ja jos me sitten katsotaan adrenaliini- ja noradrenaalivasteita, valitettavasti me joudutaan katsomaan niitä verestä, koska hermopäätteistä me ei voida niitä mitata. Mutta jos me katsotaan fibromyalgia-potilaita ja mitataan rasituksen aikaista noradrenaalinia verestä tai adrenaliinin verestä, niin tässä jälkimmäisessä oikealla puolella nähdään, että rasituksen aikana terveillä potilailla adrenaliinipitoisuudet nousee enemmän kuin CFS-potilailla. Eli näyttäisi siltä, että adrenaliinin vaste rasitukselle olisi vähäisempi. No, sitten ehkä ristiriitaisesti voidaan ihmetellä, että miksi sitten adrenaliinipitoisuudet sitten levossa ovat korkeammat ja noradrenaaliinipitoisuudet veressä, niin tämä on myös tutkimustulos. Eli näyttäisi siltä, että CFS-potilas tarvitsee levossa paljon adrenaliinia, mutta sitä ei sitten enää riitä rasituksen aikana lisätä. Eli rasituksen aikana me tarvitaan adrenaliiniruiskeja, se ei näytä onnistuvan CFS-potilailla. Jos katsotaan näitä CFS-ME-oireita, jotka kuulostavat niin kuin erikoiselta siinä mielessä, että siellä on hyvin paljon erilaisia toisiinsa muodollisesti riippumattomia oireita. Ja mä olen nämä luetellut tietyssä järjestyksessä sen takia, että jos me otetaan vierelle tämä sympaattinen hermorunko ja ne elimet, joita sympaattinen hermojärjestelmä hermottaa, niin me nähdään, että itse asiassa nämä oireet seuraavat sympaattisen hermorunnon kulkua. Eli sympaattinen hermojärjestelmä erittää noradrenaalinia päätelimessään, esimerkiksi silmässä. Se kostuttaa silmiä, se pitää silmäluomia auki, se auttaa katseen fokusoinnissa, suun kuivumisessa tai auttaa siinä, että sylkeä erittyy riittävästi, pitää verenpaineet kunnossa, pitää keuhkoputket auki, pitää sydäntuntemukset poissa ja ylläpitää hienennytystä eli lämmönsäätelyä ja myös sitten säätelee verensuodatuselimistöä, aineenvaihduntaa, nestetasapainoa ja rakon toimintaa ja sukupuolitoimintoja. Eli kaikessa, missä sympaattinen hermojärjestelmä uupuu, niin kaikessa niissä tekijöissä tulee näitä oireita. Ja tämä vie ajatukset siihen, että tämä sympaattinen hermojärjestelmä on tässä keskeisellä sijalla. Sitten tämä minun lempialue, tämä unihäiriö, niin on erittäin mielenkiintoinen tässä sairaudessa ja se mielenkiintoisuus tulee siitä, että se ei ole kaikilla sama, vaan se noudattaa tiettyä kaavaa. Eli jos ajatellaan kaikkein lievimmillään tai ensimmäisenä oireilla, niin potilas kokee, että mikään uni ei tahdo riittää. Eli tulee liikaunisuus, pitää nukkua
jatkuvasti pitää nukkua töiden jälkeen, päiväunet pitää mennä aikaisin nukkumaan ja aamulla herääminen on vaikeaa. Ja sitten sen jälkeen kehittyy tilanne, joka monet kutsuu koomauneksi, eli on aikaisemmin uni on ollut pinnallisempaa, on herännyt lapsen itkuun tai siihen, että kiilipora naapuritontilla, ja nyt yhtäkkiä ei heräkään yhtään mihinkään, eli uni on sillä tavalla, että siitä on vaikea itse asiassa saada itseään hereille. Ja sitten kun tästä mennään eteenpäin, niin kehittyykin unettomuus, joka on tyypillistä se, että se ei reagoi millään tavalla normaalisti unilääkkeille, vaan päinvastoin unilääkkeet pahentaa unettomuutta. Ja ensimmäinen unettomuusoire on, että herätään tunniksi kello 03.04. Sitten taas uni onnistuu. Sen jälkeen kehittyy ehkä nukahtamisvaikeus tai heräily pari tunnin välein. Ja sitten lopulta vaikeammassa tilanteessa vuorokausirytmi siirtyy sillä tavalla, että herääminen on, tai nukahtaminen onnistuu vasta 3-4 jälkeen aamulla. Ja se tietysti tekee sen, että aamulla herääminen on erittäin vaikeaa. Ja mun mielestä tässä linjassa potilaat varmasti kokevat, että silloin kun voivat paremmin, niin kun ovat niin kuin korkeammalla tässä asteikolla. Ja jos meillä on unettomuus, jos me siitä tilanne paranee, niin me siirtää koomauneen ja sitten, joka voi olla ehkä pahempikin oire. Ja sitten jos siitä kevenee, niin sitten vaan ollaan liikaa unisia. Eli tämä auttaa. I will just comment to Elin, because Elin was very interested. I promised Elin to create a scale for sleep disorders, and I will do it, but it's not ready yet. Ja itse mä selitän tämän sillä tavalla, että tässä on tämä sininen käyrä ja vasemmalla me nähdään päiväaikainen käyrä ja sitten oikealla sitten yöaika. Ja tämä käyrä, mikä nousee päivällä, niin kuvastaa tätä vuorokausivaihtelua ja sympaattista tonusta, joka lähtee sieltä hypotalamuksesta, joka säätelee tätä vuorokausirytmiä. Ja tuossa on nukahtamisvaihe, falling asleep, niin silloin tavallaan mennään sympaattisessa tonuksessa alemmalle tasolle, ja sen matalin taso tuolla on 0,3-0,4. Ja tämä olisi sellainen normaali sympaattinen aaltoilu. Tuo vaakatasossa ylin viiva on siis se taso, jossa sympaattinen laskee sen alle, että me nukahdetaan. Sitten tämä ylempi katkoviiva on se, missä meidän pitäisi nukkua. Ja sitten tämä alempi katkoviiva on se, missä sympaattinen laskee niin paljon, että elintoimintoja ei enää pystytä ylläpitämään. Eli tulee hätätila unen aikana. Eli ensimmäinen vaihe on se, että tämä lähtee laskemaan, tämä sympaattinen tonus. Näette, että uniaika, nukahtaminen aikaistuu ja herääminen myöhäistyy, mutta uni on normaalia pidempi. Sitten jos mennään taas pikkasen alemmaksi, niin silloin käy niin, että siellä 3-4 aikaan tulee jo kriittinen tilanne ja siellä sitten periferinen niin sanottu C-säie, kipusäijäjärjestelmä aktivoituu ja se herättää, kunnes sitten taas päästään siitä syvimmästä ohi, eli 3-4 aikaan alkaa nousta ja silloin taas nukkuminen on mahdollista. Ja sitten kun ollaan oikein täällä syvällä, niin silloin käy niin, että nukkuminen tällä matalan syklin aikana käy mahdottomaksi. Ainoa mahdollisuus on nukkua sitten tuolla päivällä, jolloin se sympaattinen tonus on luonnostaan sillä tasolla, missä sen pitäisi olla päiväsaikaan. Ja tämä malli selittää aika kauniisti sitä, että uni itse asiassa ei ole sitä parempaa, mitä syvempää, vaan uni on parasta silloin, kun se on oikean syvyistä. Eli tämä malli antaa tai tuo uuden konseptin unilääketieteeseen, että uni voi olla liian syvää. Ja tietysti silloin unilääkkeelle, jolla pyritään sitä entisestään syventämään, niin ei toimi, vaan sitä itse asiassa pitää nostaa ja keventää, ja silloin sitten nukkuminen uni voi muuttua virkistävämmäksi. Ja tässä vielä kuvaa näistä C-säikeistä. Ja nämä C-säikeethän on tunnettu kipusäikeinä, mutta oikeastaan niiden tehtävä ei ole se että ne ylittävät kipukynnyksen, niin se on tilanne, jota yleensä pitäisi välttää tai vältetään,
Ne emme yleensä koe kipuja varsinkaan yöaikaan, mutta niiden tehtävä on ohjata sympaattista järjestelmää niin, että jos meillä yöllä verenkierto oikeassa jalassa on liian huonoa, niin sieltä tulee hätäsignaali, että sulkekaa vasenta jalkaa ja laittakaa verta vähän enemmän oikeaan jalkaan. Eli se on perifeerinen metabolinen sääntelyjärjestelmä, joka huolehtii siitä, että energiaa saadaan sitten aina siinä, missä sitä tarvitaan. Joo, sitten on nämä ortostaattiset oireet. Ja siinä se ongelma on juuri, että miten ylläpidetään aivoverenkiertoa. Ihmiselle on ongelmana se, että me ollaan opittu kävelemään kahdella jalalla. Ja silloin meidän pää on siellä ylhäällä ja se on lähes yhtä vaikeaa kuin kirahvilla ylläpitää aivoverenkiertoa. Kirahvi on kehittänyt läpät sinne valtimopuolelle, jotta painetta saataisiin päähän ihmisellä, niitä läppiä ei ole ja sen takia sitten ihminen pyörtyilee tai tulee näitä oireita, kun päähän ei riitä veri. Elimistö yrittää kyllä parhaansa saada verta päähän ja yleensä CFS-potilailla, tässä on kuva, jossa on ylhäällä syketaajuus ja sitten keskellä on tuo verenpainekäyrä, niin pystyyn nouseminen tuossa missä on tuo punainen viiva, niin ei välttämättä CFS-potilaalla johda verenpaineiden romahdukseen ainakaan välittömästi, vaan välitön reaktioon syketaajuuden nousu, mikä tietysti antaa viitteitä siitä, että tämä on tyypillinen reaktio silloin, kun meillä on hypovolemia, eli veren tilavuus on vähentynyt. Ja jos me nyt sitten tällaiselle potilaalle annetaan natriumia säästävää lääkettä, esimerkiksi fluprocortisonia, niin tämmöinen tilanne saattaa korjaantua. Ja erityisesti tämmöinen ortostaattiset oireet ovat tyypillisiä potilailla, joilla on tällainen Ehlers-Danlos-oireyhtymä, löysän sidekudoksen oireyhtymä. Ja se voisi tarkoittaa sitä, että jos sidekudos on rakenteellisesti löysää, niin se tarvitsee enemmän adrenaliinia, noradrenalia verenkierron ylläpitämiseksi. Ja silloin se rasittaa tätä sympaattista järjestelmää enemmän ja se voi sitten romahtaa seuraavan infektion yhteydessä. Tässä nyt näkyy näitä yliliikkuvia niveliä ja mä kannustan, että jokainen lääkäri ja psykiatri tekisi myös nivelstatuksen näille potilaille, jotta ymmärtäisi, että siellä on olemassa mahdollisuuksia myös fyysisiin taustavaikutuksiin. Suomalainen tutkimus, joka on tosi tehty 10 naisella, joilla on diagnosoitu somatisaatio-oire. Mä uskoisin, että tämä somatisaatio-oire tässä tapauksessa on CFS-oire, mutta Hasse Carlsonin ryhmä niin ovat osoittaneet, että näillä potilailla on aivojen glukoosin käyttö muita verrokkipotilaita tai verrokkihenkilöitä ja vähäisempää. Eli jos potilaat kuvittelevat oireitaan, niin he eivät kuvittele sitä, että glukoosin saanti on heikentynyt. Eli tämä voisi sopia siihen, että aivoverenkierrossa on ongelmaa. Samaan suuntaan viittaa aivojen hapensaanti. Tässä on käyrä oikealla ylhäällä, missä nähdään, että kun terveitä ihmisiä tekevät kliinisen rasituskokeen, niin siellä aivojen hapensaanti, happipitoisuus, hemoglobiini, jossa on happea mukana, niin nousee voimakkaasti rasituksen aikana. CFS-potilaat tuskin saavat sitä kohotettua ja sitten tunnin seuranta-aikana niin terveet henkilöt ylläpitävät korkeata aivojen happipitoisuutta palautumisenkin aikana. CFS-potilaat eivät sitä pysty palautumisenkaan aikana nostamaan. Eli nähdään, että adaptoituminen sekä glukoosin tuotto tai vienti, että myös sitten hapen vienti aivoihin on puutteellista. Ja mihinkähän se johtaa sitten, jos ei ole glukoosia eikä happea, niin siitä voidaan ajatella, että energiavaje siitä syntyy. Nyt tämä liikunnan vaikutus ja se PEM-oire, niin se on voitu visualisoida myös SPECT-kuvauksilla. Ja jos katsotte tätä oikeata laitaa, en mene yksityiskohtiin, mutta tässä ylhäällä on niin kuin lepotilassa, sitten
keskellä on rasituksen jälkeen ja täällä alhaalla palautumisen jälkeen. Ja ehkä se parhaiten näkee tuossa vihreästä alueesta, joka on ympäri tuolla, joka lisääntyy sitten tuossa rasituksen aikana ja eri tavalla kuin sitten terveillä eikä sitten korjannut välittömässä palautumisvaiheessa. Ja niin kuin Joonas jo näyttikin tällaista hankalaa kuvaa, tätä ei tarvitse opiskella sen enempää kuin osoittaa, että juuri tämä hapen kautta tuotettu energiatuotanto on osoitettu, tai ainakin välillisesti, että löydöksiä, jotka todistavat sen puolesta, että tämä hapella tuotettu energia, joka tapahtuu täällä pyöreässä kehässä alhaalla, niin se ei onnistu, koska tämä PDH-entsyymi tässä keskelläkin toimi, ja silloin glukoosi käytetään ilman happea, ja siitä muodostuu sitten laktaattia. Eli jos ajatellaan biolääketieteellinen ajatusmalli tämän konversiohysterian tilalle, olisi se, että solu tarvitsee energiaa kaikkeen toimintaansa, ensisijaisesti solukaupapotentiaalin ylläpitämiseen, jos ajatellaan tätä tehokkuutta, niin ilman happea tuotettuna glukoosista saadaan hapen kanssa glukoosista saadaan 36 ATP-molekyyliä, eli kun taas sitten ilman happea siitä syntyy vain 2 ATP:tä ja sitten jos verrataan, niin tuo hapen kanssa tuotanto vastaisi tuosta ydinvoimalaa, joka on puhdasta energiaa, kun taas sitten ilman happea olisi tällainen hiilivoimala, joka tuottaa sitten saasteen maitohappoa, josta pitää päästä eroon. Eli siellä, jos potilaan kyky tuottaa solutasolla energiaa, hapen kautta on heikentynyt, mikä se syy on, että siellä tulee immunologiset mekanismit, jotka estää sitä PDH-entsyymiä. Mulla itsellä on sellainen ajatus, että se voisi olla myös verisuonten liiallinen joustavuus, joka tekee sen, että pulssiaaltoa ei saa tehokkaasti eteenpäin ja sitä kautta sitten kehittyy tilanne, jossa tätä happea ja sokeria ei saada perille. Energian puute aiheuttaa paljon ongelmia ja tässä vain esimerkkinä on, että munuaisissa me keräämme natriumit talteen ja sitä pitääkin kerätä nykyään talteen, koska sitä ei saa syödä nykyään, ei pitää syödä suolatonta ruokaa. Ja jos sitten energiaa ei ole riittävästi, niin me emme pysty keräämään natriumia talteen, joka johtaa siihen, että meillä sitten verenpaineet romahtaa. Ja ajanpuutteen vuoksi hyppään tästä ohitse, mutta haluaisin vielä vahvistaa yleensä, jos meillä on ajatusmalli, niin sitten sen mukainen hoito pitäisi toimia. Ja jos ajatellaan, että meillä on hapenpuutteesta johtuva ongelma, niin meillä on ollut ylipainehappihoidossa potilaita, jotka ovat selkeästi kokeneet, että heidän vointinsa monella asteikolla mitattuna paranee ja elämänlaatu paranee, kun he käyvät tämmöisessä ylipainehappihoidossa. Ja myös fibromyalgia-potilailla on tehty samantyyppinen löydös. Ja itse olen myös keuhkolääkärinä hapen antaminen happirikasvinen avulla on tuttua ja se on ollut moni potilas on kokenut siitä apua. Eli nyt mä haluaisin lopettaa tähän, että lääketieteellisesti selittämättömille oireille on mahdollista löytää lääketieteellinen selitys. Jos me ei sitä löytä, niin se on vain meidän lääkäreiden huonoutta. Meidän pitää tsempata hieman enemmän eikä tyytyä siihen, että ei ole selitystä. Meidän pitää löytää se selitys. Meidän pitää tehdä tutkimustyötä, joka sitten, miksi tämä ilmiö on ollut sillä tavalla vaikea löytää, niin autonominen hermosto on itse asiassa vanhin hermosto, joka tunnetaan edelleen todella huonosti. Mä kysyin asiantuntijoilta, että mitä, kun maksassa ja haimassa on valtavasti sympaattisia hermopäätteitä, niin on kysynyt monelta, että mitä ne siellä tekevät. Toistaiseksi kukaan ei ole osannut sanoa, mitä ne siellä tekevät. Mutta niin kuin tiedetään, niin yleensä ei tee mitään turhaa, niillä on jonkinlainen funktio siellä. Mä itse olen kiteyttänyt tämän niin, että autonomisen hermoston tehtävä on valvoa solutason energiatasoja ja ohjata verenkiertoa sinne, missä sitä tarvitaan, jotta energiatase onnistuisi. Ja sitten kun tämä systeemi romahtaa, niin silloin meillä sitten tämä energiatasot romahtaa ja tulee sitten nämä ME- ja CFS-oireet.
Kiitoksia. Kiitos.